Tähän alkuun tällä juttu, mä kerron tuossa videossa vähän myös tässä alussa. Tähän alkuun, että mä kivin vedin joku 10, 15 tai 20 lahjakortti, niin laittakaa kommentti, jos te haluatte, tai minkä lahjakortin te haluatte. Haluatteko te Google Play, vai Steamiin, vai Pleikalle, vai mihin te haluatte tämän lahjakortin. Ja se, mikä saa eniten ääniä, niin siitä mä pidän giveaway. Mutta joo, videossa vähän lisää tietoa. Niin, mä voisin ehkä jossain mun seuraavissa videoissa giveaway tämän 15 euroa Google Play-kortti. Et laittakaa, haluatteko te Google Play-kortin vai jostain muusta kortista giveaway. Mutta mä voisin giveaway tämän sellaisen. Mutta sitten mennään aiheeseen. Aiheena on, että mikä on maaliskuun seuraava, eli seuraava item of the month. No, laitetaanpa tästä teille kuva. Okei, eli ne on tosi hiuksia. Tuo on monta eri väriä noita hiuksia. Vaikka punaista, sinistä ja vihreätä. No siinä ne värit olikin. Wow. Ja noiden itemien nimi, tai itemein nimi, on Element Hair. Ja joo, sininen on niinku tuolla vesi tai jää. Sitten tuo vihreät hiukset on ihme lehti. Ja punainen, no mikäs muukaan kuin tuli. No, mä veikkaan, että tää toimii samalla tavalla kuin Diamond Horni. Eli kun sä laitat sen pois ja laitat uudelleen, niin sit siitä tulee uusi tollanen. No, niin. Ei tässä videossa varmaan niin muuta oo. Toi on seuraava item of the month, se tulee pian. Ja laittakaa tänne kommentteihin, että mikä noista on hienoin hiuksi? Tai mitkä noista on hienoimmat hiukset? Jos multa kysyttäis, mitkä noista on hienoimmat hiukset, mä sanoisin kyllä, että kyllä mä dikkaan eniten noista tulihiuksista. Mutta joo, laittakaa te kommentteihin. Ja se on seuraavassa videossa. Moro!